Lokki ja Merikotka paikalla. Tänään puhutaan vähän Civil War-elokuvasta, Alex Garlandin ohjauksesta, joka julkaistiin täällä Suomessa tuossa 19. päivä huhtikuuta, eli elokuva ei ole vielä enää mikään huippu-uutuus, mutta vielä pyörii teattereissa ja nyt se on itse asiassa siinä mielessä uutuus, että se on saapunut suoratoistoihin, tosin ulkomaalaisiin suoratoistoihin, että näissä Suomen suoratoistoissa ei Civil Waria vielä näy, mutta mun mielestä elokuva on sen verran tärkeä tapaus vuonna 2024, että siitä voidaan huoletta puhua vähän näin jälkijunassakin. Mitkäs oli ensi fiilikset Lokilla tästä elokuvasta? Joo, kävin kattoo sen täällä Helsingissä ja huomasi tosiaan, että oli leffateatteri jo aika tyhjä, että siellä oli ehkä 10 katsojaa mun lisäksi tosi isossa salissa, mutta fiilis oli todella hyvä, kun astusit siitä, se oli tuommoinen arki-illan näytös, todella hyvä fiilis, todella vaikuttava leffa ja jätti sillai paljon asioita pyörimään päähän sillä, että oli vähän vaikea jopa saada unta silloin samana yönä. Joo, se oli tosiaan aika monitasoinen elokuva mielestäni, ja itsekin kyllä ehdottomasti 5/5 tähteä antaisin, jos jossain sellainen mahdollisuus tulisi, että tähtiä voisi antaa. Tämä oli mun mielestä 2020-luvun paras elokuva tähän mennessä. Mennään kohta siihen, että miksi näin oli niin myöhemmin, mutta miten tämä ohjaaja Alex Garland, oliko sulla aiempaa kokemusta hänestä? Kerrataan pikaisesti. Hän on britti, syntynyt vuonna 70. Garlandilla on historian tutkinto Manchesterin yliopistosta. Kirjoitti The Beach-nimisen novellin, josta sitten tehtiin tämä Leonardo DiCaprion tähdittämä elokuva, joka oli aika iso juttu silloin 90-luvun. Se oli iso juttu, se oli ehkä pikkasen toki floppi myöskin se The Beach, mutta se oli vähän semmoinen floppi, silloinhan oli Leonardo DiCaprio oli kyllä kuuluisimmillaan ja siis tämä ohjaaja, siis Danny Boyle, hän ohjasi ton ja hänhän oli tosi kuuma ohjaaja myöskin, mutta sitten tuossa on itse asiassa mun mielestä itse kiinnostavampia leffoja tuli oikeastaan sen jälkeen, eli oikeastaan toi 28 päivää myöhemmin, missä Garland siis myös käsikirjoitti tämän ja Danny Boyle ohjasi ja sitten siitä pari vuotta myöhemmin tuli toi Sunshine, mikä on kanssa, en tiedä ootko nähnyt, kans tosi hyvä skifileffa, tämäkin Danny Boylen ohjaama. Ja en ikävä kyllä. Mä en tiedä, onko mä nähnyt yhtään Danny Boylen elokuvaa. Nämä 28 päivää myöhemmin ja nämä on kyllä sille nimenä tuttuja, mutta nyt on semmoinen aukko yleissivistyksessä, joka pitäisi varmaan täyttää. Mutta tästä ehkä korjataan nyt nopeasti. Tämä Beach tuli ensinnäkin vuonna 2000, eli ei 90-luvulla, ja se tienasi kyllä ihan hyvät $144 miljoonaa noin 50 miljoonan budjetilla. Että kyllä se niinku voittoa tuotti. Mutta olisiko sitten ollut, että odotukset oli vielä isommat? Kun siinä oli ehkä odotukset oli vielä isommat ja se siinä varmaan oli ehkä Ootko ennen muuten kaikkea. nähnyt sen? Olen nähnyt Beachin. Se on ihan hauska leffa sinänsä. Se oli vähän sitä omaa aikaansa. Ehkä aika lailla semmoinen ajan kuva, mutta sitten niin kuin, ei ehkä noista niin kuin Danny Boylen leffoista kyllä, varmaan se senkin takia se ehkä se oli sillä arvostelumielessä floppi, koska siis tämä Boyle, hänethän siis tunnetaan esimerkiksi sellaisista elokuvista kuin
Trainspotting, ja sitten myöhemmin esimerkiksi toi Slummien miljonääri. Eli sinänsä hän on semmoinen aika niin kuin kovan luokan tekijä. Ja ehkä voisi ajatella, että tämä Garland on kyllä siis aika nuorella iällä kyllä päässyt sit niin kuin tekemään aika isojen nimien ja niin kuin lahjakkaiden nimien kanssa asioita. Että... Joo, ehkä siinä Beachissä oli se, että siinä oli joku kohu, mikä silloin aikana tuli. Mä oon itsekin kyllä nähnyt sen, se on ihan ok elokuva. Ehkä ihan hyvä aloitus, jos ajattelee sillä niin kuin, että jos oli ensimmäinen niin kuin käsikirjoitus Garlandilta. Kyllä, ja siinä hän pisti ilmeisesti ne kaikki luonnon kohteet paskaksi siellä, ja siitä oli joku semmoinen juttu, että se sai vähän ikävän maineen. Mutta joo, jos mennään tähän Garlandiin, niin hänellähän tosiaan debyyttielokuva oli toi Ex Machina, joka tuli 2014, ja se osui itsellä silmiin muutama vuosi sitten, näin sen, ja itse asiassa siitä tuli tämä Garland itselle vasta tutuksi, että hän ei ole vielä kerennyt ihan hirveästi elokuvia tekemään, että jos tästä katsotaan, niin se oli se Ex Machina, oli hänen debyyttielokuvansa, sitten on tullut 2018 tämmöinen kuin Hävitys, 2022 oli tällainen kauhujännäri, outo elokuva kuin Men, ja sitten tämä Civil War on hänen niin kuin 4. elokuvansa vasta. Että hän on vähän niin kuin tällainen tulokas vielä. No, periaatteessa joo, että tietysti se mikä on ehkä hyvä mainita tuossa, niin tuossa... Nimenomaan ohjaajana, mutta että siis muutama vuosi sitten oli myöskin toi Devs-sarja, joka niin kuin sinällään oli kanssa aika sellainen kunnianhimoinen, että se oli oikeastaan itse just sitä aikaa, kun TV-sarja aloittiin tekemään hyvin kunnianhimoisesti ja sanotaanko nyt tällainen niin kuin elokuvamaisesti, että sen Devsin kyllä nostaisin ihan näiden hänen leffojensa rinnalle sillai, jos nyt sillai niin kuin tällainen teoksista haluaa puhua, niin ja hyvin samat tällaiset skifi-teemat siinäkin kyllä pyörii. Niin oliko siinä jotain tämmöistä dystopiaa teknologiaa? No siinä on itse asiassa, siinä on itse pikkasen samantyyppinen asetelma kuin tässä Civil Warissa siinä mielessä, että sekin sijoittuu, ehkä on semmoinen vähäsen enemmän tässä ajassa, eli siinä se kritiikki ehkä osuu ennen kaikkea näihin isoihin teknologiayrityksiin. Siinä on tämmöinen iso, ehkä vähän niin kuin Facebookia tai Googlea vastaava teknologiayritys, joka sitten lähtee toimimaan vähän niin kuin omien sääntöjensä mukaan. Ja aika lailla skifiksi se menee siinä kohtaa, kun siinä tulee tämmöinen tilanne tällaisesta, he on siis kehittänyt sellaisen niin kehittyneen tietokoneen, että se pystyy näkemään ikään kuin menneisyyteen, eli niin kuin katsomaan kaiken, mitä on niin kuin tapahtunut ja tavallaan niin kuin rekonstruoimaan ne tapahtumat. Ja sitten se pystyy myöskin niin kuin ikään kuin katsomaan tulevaisuuteen sillä tavalla, että se pystyy ennustamaan kaikista tekijöistä, että mitä tulee tapahtumaan. Ja siinä on vähän sellaista samanlaista teemaa, mitä näissä Garlandin muissakin, eli siinä on aika paljon tämmöinen ikään kuin kausaliteetti on se teema ja tämmöinen vääjäämättömyys, että pystyykö ikään kuin asioita muuttamaan, kun ne esimerkiksi joku tällainen teknologinen kehitys tai joku muu, tai vaikka zombit 28 päivää myöhemmin leffassa, niin ikään kuin tulee joka tapauksessa jollakin tapaa muuttamaan maailmaa, ja tavallaan ihmiset siinä on niin kuin vähän sillai, miten nyt sanoisi, voimattomia ikään kuin.
sen vääjäämättömyyden edessä. No, onko siinä vähän sama meininki kuin Minority Reportissa, että siinähän käsiteltiin sitä, että itse asiassa on aika lailla sukua Minority Reportille. Jos niin kuin ikään kuin tiedetään, mitä jo tapahtuu, niin voidaanko me niin kuin vaikuttaa siihen? Että kun siinä elokuvassa se tyyppi vierittää sen pallon kohti sinne pöydän reunaa, ja sitten se toinen sanoo, että no mitä tapahtuu sen jälkeen, kun se tippuu. Kyllä, joo. Siinä mielessä sukua Minority Reportille, mutta toisaalta taas sukua tälle Civil Warille siinä mielessä, että se tapahtuu ikään kuin tässä ajassa. Et siinä ei ole mitään lentäviä autoja eikä mitään niin kuin tällaista skifimeininkiä, vaikka siis onkin tällainen aika niin kuin, skifi idea siinä, mikä pyörittää sitä. Ja se on myös hyvin tämmöinen niin kuin myöskin jännäri-tyyppinen, eli siinä myöskin niin kuin, tapetaan ihmisiä, salamurhataan ihmisiä, siinä on vähän semmoista niin kuin, thrillerigenreä siinä sarjassa aika paljon. Joo. No mä oon näistä Carlin-leffoista tosiaan nähnyt ton Ex Machinan lisäksi tuon 2022 Men, ja sehän on aivan erilainen elokuva kuin Civil War ja Ex Machina. Ja tää ehkä tässä ohjaajassa itseäni kiehtoo, että tää on tehnyt keskenään hyvin erilaisia elokuvia, joka on tietyllä tavalla aina hyvän merkki, että ei jää ikään kuin soittamaan sitä samaa levyä, mutta sitten on näillä yhtäläisyyksiäkin. Hävitystä mä en ole nähnyt, enkä myöskään Devs-sarja. Toi Men oli ehkä pikkunen pettymys, että se vähän jää kuitenkin piippuun se elokuva sitten. Mutta jos mennään tähän Civil Wariin, minkä takia tai mikä se oli se ykkösasia tai kantava teema, että miksi tykkäsit tästä elokuvasta? Miksi se oli erityisesti hyvä? Miksi se oli erityisesti hyvä? Mä luulen, että yksi asia, mikä muhun vaikutti, oli se, että mä pikkasen yllätyin siinä. Eli mä lähdin ehkä semmoisella tietyllä ennakkoasenteella katsomaan sitä leffaa. Mietin aika paljon sitä leffan sitä poliittisuutta, että tässä nyt on, koska siis se on hyvin ilmeinen, koska nyt on niin kuin muutenkin aika räjähdeherkkä tilanne Amerikassa, ja olin paljon niin kuin jo etukäteen vähän lukenut siitä ja kuunnellut jotain arvioita liittyen siihen, että no okei, että onko tässä nyt niin kuin, tämän hetken Yhdysvallat, onko tämä presidentti tässä, onko se Trump vai ei, ja mitenkä paljon niin kuin siinä ikään kuin ehkä vähän niin kuin, onko siinä hyviä vai pahoja, tai asettuuko se jollekin puolelle vai ei. Ja mulla oli aika paljon tällaisia asioita, mitä mä pyörittelin, kun mä menin siihen leffaan, ja sitten itse asiassa, kun mä rupesin katsomaan sitä leffaa, niin mä huomasin jotenkin, että kaikki tämä jäi vähän sillä lopulta itse asiassa niin kuin taka-alalle, tällainen niin kuin, tiedätkö, niin kuin poliittis-älyllinen asioiden pyörittely, ja sitten se itse leffa vetäisi tosi hyvin, niin kuin tavallaan semmoinen tietty, niin kuin, miten siinä luotiin sellaista tiettyä vaaran tunnetta, jännitystä, sellaista, että nyt tässä saattaa niin kuin mitä tahansa tapahtua, ja kuka kuolee seuraavaksi, ja sitten myöskin semmoinen tietynlainen, tykkäsi tosi paljon niistä hahmoista, rupesi tavallaan niin kuin vähän pelkäämään niiden puolesta muuta, eli tavallaan se, musta tuntuu, että jotenkin niin kuin se leffa, vaikka se on toki, siis se on poliittinen statementti tietyllä tapaa, niin se on niin kuin erittäin hyvää elokuvakerrontaa, ja erittäin siis sillain niin kuin, otteessaan pitävää. Eli mä jollakin tapaa vähän niin kuin ehdin vähän niin kuin unohtaa sen kaiken poliittisen ajattelun ja päästä niin kuin tosi sillai fyysisellä tasolla siihen leffaan kiinni. Joo. Omasta mielestä tämän elokuvan niin erityinen vahvuus oli se, että tässä oli
mielestäni 3 eri tasoa, ja ne yhdistyi ne tasot aika saumattomasti. Eli tässähän oli tällainen niin kuin jännitys, kauhu tai katastrofi-elokuvataso, että siellä mentiin pakoon ja räjähteli pommit, ja siellä oli niin kuin ihan hyvännäköistä tällaista niin kuin vähän niin kuin toiminta tyyppistä kuvausta ja teknistä juttua, mutta missään nimessähän se ei ollut mikään toimintaelokuva. Mutta että tämä Alex Garland on niin selvästikin tosi hyvä ohjaamaan tällaisia tunnetasoja. No sitten tässä oli tämä yhteiskuntapoliittinen taso, että miltä sisällissota voisi näyttää, ja nimenomaan meidän ajassa, että tämähän ei tosiaan sijoittunut minnekään 2050-luvulle tai menneisyyteen, että se elokuva oli selvästi niin kuin tässä hetkessä juuri nyt, vaikka juuri nyt ei toki sisällissota olekaan päällä, ja toivottavasti ei tulekaan. Ja sitten siinähän otettiin kantaa niin kuin tämän ikään kuin journalismin ideaan aika vahvasti, että nämä päähenkilöt oli journalisteja, ja siinä otettiin niin kuin ihan suoraan kantaa siihen, että pitääkö journalistin ottaa kantaa, vai onko journalisti vain sellainen, joka dokumentoi asiat, ja sitten muut ihmiset tavallaan tekee sitten sitä politiikkaa, ja miettii, että mitä tämä tarkoittaa, ja näin poispäin. No sitten se, mikä tämähän on A24-studion tuottama elokuva, ja A24-studio, jos nyt ei lähdetä kertaamaan ihan koko historiaa, mutta se on noussut aika suosituksi studioksi, joka lähti tällaiselta aika niin kuin independent pohjalta, mutta nythän ne kahmii jo Oscareita tuolla, ja ne on ikään kuin vähän semmoisia niin kuin vähän niin kuin anti-elokuvia ehkä nämä A24-elokuvat, että se on vähän niin kuin täyttänyt sellaisen tietyn tarpeen, että ne, jotka ei tykkää näistä Marveleista, niin ne mieluummin hakeutuu sitten tällaisten elokuvien pariin. Mutta se, mikä on näissä A24-elokuvan studioissa tyypillistä, että ne on tietyssä mielessä enemmän eurooppalaisia tyyliltään kuin ehkä Hollywood-elokuvat keskimäärin. Ja se eurooppalaisuus näkyy esimerkiksi siihen, että eurooppalaisissa elokuvissa usein keskitytään enemmänkin henkilöihin, ja USA-elokuvissa sitten keskitytään enemmän siihen tarinaan. Ja tässä oli niinku tässä Civil Warissa aika vahva tämä yksilötaso, että sehän keskittyi kuitenkin aika vahvasti näiden henkilöiden varaan. Että joo, kyllä siis mä sanoisin, että mä jostain luin ennen tähän leffaan menoa, että joku mun mielestä kritisoikin sitä, tai esitti vähän vastakkaisenkin näkemyksen, että nämä ei olisi niin kuin hirveän vahvoja, tai niin kuin vahvasti käsikirjoitettu nämä henkilöt tähän leffaan. Mä en ehkä itse sanoisi näin, mä ehkä sanoisin ennemminkin, että tosiaankin se, niin kuin se elokuva-imu oli vahva, eli sä niin kuin tosi kun samastuit näihin elokuviin, tähän juoneen, että tässä oli kyllä siis niin kuin juoni, tässä oli siis niin kuin tapahtui paljon, ja tässä oli myöskin niin kuin, mikä tästä tietysti teki kanssa jännä, niin tämä oli tämmöinen niin kuin matkakertomus, eli tässä lähdettiin autolla matkaamaan siellä Yhdysvaltojen itärannikolla. Se oli vähän semmoinen niin kuin odysseja, että siellä niin kuin aina niin kuin pysähdyttiin tällä vaarallisella matkalla aina niin kuin kohtaamaan tiettyjä hahmoja, mitä siellä oli. Siellä saattoi olla niin kuin todella vaarallisia, jotain tällaisia niin kuin, oikeuden omiin käsiinsä ottaneita, jotain hilbillejä, siellä saattoi olla jotain psykopaattisotilaita, jotka ei välittäneet ollenkaan mistään siviileistä. Sitten siellä saattoi olla tällaisia, myöskin siellä oli niin kuin sellaisia mielenkiintoisia kohtauksia, että he saapuivat johonkin pikkukaupunkiin, jossa elämä oli ikään kuin ennallaan, ja ihmiset vähän niin kuin näytteli, että kaikki olisi ikään kuin ennenkin. Että tavallaan se, niin kuin se elokuva rakentui tällaisesta niin kuin matkakertomuksen varrelle
sattuvista kohtauksista. Et siinähän mielessä siinä oli semmoinen tietynlainen koko ajan semmoinen niin kuin eteenpäin menemisen fiilis, kun siinä konkreettisestikin mentiin eteenpäin, matkustettiin. Mutta sitten niin kuin nämä hahmot, niin mun mielestä ehkä, mä en sanoisi, että ne hahmot olisi tällä tavalla niin kuin, että niitä ei olisi kirjoitettu paljon. Musta tuntuu, että siinä oli enemmänkin ehkä se, että siinä jätettiin aika paljon sen niin kuin katsojan niin kuin arvioinnin varaan, että siinä ei niin kuin hirveästi selitetty kaikkia niiden hahmojen tekemisiä, vaan siinä vaan niin kuin mentiin eteenpäin. Eli siinä ehkä pystyy niin kuin vetämään vähän niin kuin tulkintojakin siitä, että no miksi joku toimi jollakin tapaa, että se jätti asioita auki, mutta mun mielestä siinä oli kyllä niin kuin, ainakin kaikki nämä päähahmot, jotka siinä autossa istu, niin oli kyllä omalla tapallaan jokainen kiinnostavia. Niin, no ne hahmot ei ollut niinku semmoisia perinteisiä elokuvan sankarihahmoja, ja ne ei tosiaan ottanut niinku kantaa niihin, että kenen pitäisi voittaa, ja että kun tämä maa on mennyt nyt hirveäseen kuntoon, ja se oli ikään kuin näin, että se tilanne oli mikä se oli, ja nämä ihmiset eli sitä niiden arkea tai niiden todellisuutta ja yritti vaan niin kuin selviytyä siellä parhaansa mukaan. Että sitä ei tarvinnut siinä elokuvassa ikään kuin alleviivata sille katsojalle, että hei, tilanne on aika perseestä, vaan se näkisi niistä hahmoista, niiden olemuksesta. Ne oli sellaisia aika kuluneita ja väsyneitä siihen koko touhuun, että onko se nyt sitten, että ne on heikkoja ne hahmot. Mun mielestä ne oli aika onnistuneita. Ja se tietysti, niin kuin, no ensinnäkin pitää sanoa Kirsten Dunstilta aika loistava rooli. Toki kaikilta näiltä hyvä suoritus, kaikilta näiltä neljältä. Eli siinähän oli toi Wagner Moura, Kelly Spani oli sitten tämä nuori tyttö, ja sitten sillä oli vielä tämä Sammy, eli Stephen McKinley Henderson, niin mun mielestä niillä oli aika hyvä sellainen keskinäinen kemia siinä, ja se, että ne oli erilaisia ne hahmot, ne oli eri ikäisiä, ja siinä elokuvassa se taisi se Kirsten Dunst heittääkin, että jaha, että takapenkillä on tällä hetkellä vanhainkoti ja lastentarha, kun se Jessien hahmo pillahti itkuun siinä. Mutta niitä hahmoja, vaikka ne oli hyvin erilaisia, niin niitä kuitenkin yhdisti kaikkia se sama asia. Eli kaikki ne halusi kuitenkin sen jutun. Ne kaikki halusi sen etusivun jutun siitä, että kun presidentti vangitaan ja kun se vallankaappaus tehdään, presidentti syöstään vallasta ja hammutaanko hänet nyt sinne Valkoiseen taloon vai pidätetäänkö vai mitä tapahtuu, mutta se oli sellainen, he ei voinut vastustaa journalisteina sitä, että sinne Washingtonin on niin kuin päästävä. Ja sitten vaikka he ei niin kuin periaatteessa halunnut kaikki samaan autoon, niin sinne he kuitenkin päätyvät sitten lopulta. Ja tämä oli vähän niin kuin tällainen road movie sisällissodan raunioissa. Joo, sitä se nimenomaan oli, ja vielä hyvä, kun otit esiin noin Marvel-elokuvat, koska sehän tässä oli just kiintoisaa, ja mä luulen, että tämä on aika lailla monissa muissakin näissä Garlandin elokuvissa. Mulla tulee vähän mieleen esimerkiksi just tämä 28 päivää myöhemmin, joka on siis just tällainen vähän niin kuin moderni zombie-elokuva, ja esimerkiksi zombie-elokuvat, niin nehän on aina ollut vähän tietyllä tapaa itse asiassa niin kuin piilotetulla tavalla poliittisia, niissähän on ollut aina vähän tämä sama taso, niin tässähän mun mielestä mä itse asiassa löysin aika paljon loppujen lopuksi, kun mä jälkikäteen mietin tätä, niin semmoista tiettyä samaa, koska molemmissa näissä elokuvissa niin nämä henkilöt, niin ne ennen kaikkea niin kuin huolehtii omista asioistaan. Eli nyt niin kuin tässä näillä journalisteilla on se, että he haluaa nyt sen presidentin haastattelun hänen viimeisinä päivinään, ja se on se heidän
he ei halua pelastaa maailmaa, he haluaa vaan niin kuin hoitaa sen heidän duunin, ja totta kai he on niin kuin kunnianhimoisia, siis tämä Kirsten Dunstin hahmo, tämä Lee ja sitten tämä Wagner Mouran tämä Joel, he on siis selvästi tällaisia niin kuin kehäkettuja, jotka on siis ollut siis jo niin kuin aiemmin niin kuin erilaisissa niin kuin, niin kuin, sotaa kuvaamassa tai tekemässä niin kuin sotajournalismia. Joo, siis tämä Kirsten Dunstin hahmo on kuvaaja ja sitten tämä Wagner Moura on tällainen niin kuin kirjoittava toimittaja, just näin. Ja sitten tämä Stephen McKinley Henderin tämä Sammy on tämmöinen niin kuin grand old man sotajournalisti, joka kanssa niin kuin tuntee tämän pelin ja lähtee niin kuin sit vielä niin kuin vanhoilla päivillään, niin kuin, ei niin kuin voi jäädä eläkkeelle, vaan vielä pitää lähteä niin kuin hänenkin metsästämään sitä juttua. Ja sitten tosiaan tämä Jesse, tämä Kylie Speanin, niin hän on tämmöinen ehkä niin kuin, kunnianhimoinen nuori, ehkä niin kuin valokuvauksen opiskelija, tai joka tapauksessa tämmöinen niin kuin, parikymppinen, joka siis ihailee ihan hulluna tätä Kirsten Dunstin hahmoa, haluaa selvästi olla kuten hän, siis kehittyä tällaisena niin kuin sotakuvaajana, ja sitten lähtee tähän matkalle oikeastaan niin kuin tietämättä, että mitenkä vaarallinen se itse asiassa on. Ja siitä itse asiassa tulee tämä Kirsten Dunstin, mitä hän sanoi, että siellä on nyt niin kuin, mitä hän sanoi, että siellä on päiväkoti ja niin kuin vanhaintalo niin kuin samaan aikaan, koska hän ei siis selkeästi haluaisi näitä kahta, tätä Jesseä ja tätä Sammia sinne mukaan, koska hän niin kuin pelkää, että siinä tulee niin kuin, siinä matkalla, se matka on niin kuin todella vaarallinen, että se on niin kuin oikeasti tosi niin kuin riskipeliä. Pelkää, että joutuu niin kuin huolehtimaan niistä. Nimenomaan, just näin. Ja tosiaan se, mikä tässä on niin kuin, tosiaan niin kuin erotuksena niihin Marvel-leffoihin, on just se, että he on niin kuin kiinnostunut niin kuin lähinnä tästä omasta selviämisestä, omasta asiastaan, kun sitten taas tällaisissa Marvel-elokuvissa, niin niissä taas niin kuin se yksilö, joka on yleensä just joku supersankari tai joku muu, niin se on niin kuin se, joka muuttaa sitä maailmaa ja siis saattaa niin kuin pelastaa maailman tuosta vaan ja näin. Näissä niin kuin on semmoinen, musta tuntuu, että niin kuin kaikissa näissä Garlandin elokuvissa, vaikka niin kuin siinä olisikin ne hahmot siinä niin kuin ikään kuin semmoisilla niin kuin pelipaikoilla, niin siinä on koko ajan semmoinen fiilis, että kuitenkin niin kuin vääjäämättä isot asiat tulee kuitenkin tapahtumaan ja niin kuin nämä yksilöt ei voi niin kuin muuttaa sitä tapahtumien kulkua sillai perusteellisesti. Sehän on tietysti hauskaa, että Kirsten Dunst nousi tunnetuksi alun perin nimenomaan supersankarielokuvasta, eli Spider-Manista, ja se kontrasti on kyllä melkoinen, että jos katsoo häntä niissä, no oikeastaan muissa elokuvissa, no onhan hän nyt tehnyt tietysti jo monenlaisia rooleja, mutta ainakin mä muistan ensisijaisesti hänet Spider-Manista. Ja sitten tästä hetkinen Jim Carreyn elokuvasta, jossa mentiin oudolla tavalla henkilön menneisyyteen. Mikä se nyt olikaan? Tahraton mieli. Danssista ehkä hyvä sanoa se toisaalta, että hän on kyllä ollut itse asiassa se, missä hän tuli ensimmäisenä, niin hän tuli lapsinäyttelijänä sellaisesta leffasta kuin Veren vangit, jos muistat, missä, niin se oli. Missä oli Tom Cruisea ja mitäs siinä oli, Antonio Banderas ja kuka se kolmas olikaan? No oliko siinä Brad Pitt, joo kyllä, kaikki nämä Ysärin niin kovat miesnäyttelijät ja sitten se oli sitten tämä lapsivampyyri, tämä Dunst siinä hengailemassa heidän kanssa, mutta sitten hänhän on siis Marie Antoinette, se on toki häneltä muistettava rooli. Sehän onkin semmoinen kunnianhimoisempi, on itse ainakin ihan tykkäsin siitä leffasta, mutta sitten myöskin sellainen kuin Melankolia,
jos muistat, niin Joo, en ole nähnyt, mutta Lars von Trierin joo. itse asiassa maailmanloppuleffa sekin, meteoriitti tulossa, tai tämmöinen niin kuin apokalyptinen. No oliks hän sitten yhtä kivikasvonen näissä muissa, koska mun mielestä tämä niinku hahmo, niin siis tämä oli kyllä niin kuin, jotenkin hän oli luonut itsensä aivan uusiksi siitä, mitä mä hänet muistan, että kaikki niin kuin ilmeet ja maneerit ja olemus ja muuta, niin se oli kyllä niin sellainen, että hyvä, että samaksi ihmiseksi tunnisti, ja siinä oli tietysti se vahvuus, että sitten kun hän vaikka hymyili siinä elokuvassa, niin se sitten oli niin paljon isompi juttu, kuin että hän olisi koko ajan ollut hymyssä suin. Kyllä mä sanoisin, että ehkä tuossa niin kuin, ehkä siinä oli vähän sellaista, tuossa melankoliassa, jos nyt siitä on aika monta vuotta, kun sen on nähnyt, mutta ehkä siinä oli vähän sellaista samaa, mutta että niin kuin ennen kaikkeahan tässä nyt oli tietysti se, että hän teki tässä tällaisen niin kuin aikuisen naisen roolin, että siis jos niin kuin se oli niin kuin vähän niin kuin se Jessien äiti. Niin, no tavallaan kyllä joo, ja sitten ennen kaikkea sehän siinä oli, että jos hänet niin kuin vielä jotenkin muistaa vaan tällaisena niin kuin, tavallaan heitukkana tai tällaisena niin kuin Spider-Manin tyttöystävänä, niin tässähän hän on semmoinen niin kuin tosi niin kuin keskeinen ja niin kuin tosi kova, niin kuin, hän on nimenomaan itse asiassa se, joka on tästä seurueesta tavallaan se kaikkein niin kuin vahvin hahmo. Ei niin kuin välttämättä ehkä sillä niin kuin fyysisesti, mutta siis sillä tavalla, että hän on niin kuin kaikkein se niin kuin tavallaan, miten nyt sanoisin, niin kuin, tavallaan siellä niin kuin sotatantereella niin kuin kokenein ja tällainen niin kuin, hän esimerkiksi siinä, se tulee esiin siinä yhdessä kohtauksessa, mikä on siinä aika alkupuolella, kun esimerkiksi siinä on nämä hillbillit, jotka on siis sinne bensa-asemalle jonnekin niin kuin hirttänyt ihmisiä. Se on semmoinen niin kuin aika siinä tulee jo semmoinen niin kuin vaaran tuntu siinä kohtauksessa, ja niin sittenhän se menee sillä tavalla, että just tämä nuori kuvaaja Jesse, niin hän niin kuin, vähän niin kuin ajautuu sinne vaaraan, kun hän menee niin kuin ottamaan kuvia niistä niin kuin, roikkuvista vangeista sinne, sitten sinne tulee tällainen hillbillisen aseen kanssa, ja sitten se homma tavallaan raukeaa siitä, kun tämä Dunstin hahmo, niin se vaan niin kuin hyvin niin kuin rauhallisesti niin kuin pyytää sitä asemiestä niin kuin mennä sinne niin kuin poseeraamaan niiden vankien kanssa ja ottaa siitä kuvaa. Eli hän on tavallaan semmoinen, niin kuin, hän ei panikoi tämmöisessä niin kuin hyvinkään vaarallisessa tilanteessa, vaan hän niin kuin toimii ja hänellä on semmoista tiettyä kokemusta, mitenkä niin kuin päästä eteenpäin. Ja sitten myöhemmin, kun siinä on sit niitä tilanteita, missä... Ja saallisti sen kuvan kuitenkin siitäkin. No joo, kyllä. Mutta myöskin se niin kuin, tavallaan se, mikä tulee sitten niin kuin muutamissa niissä toimintakohtauksissa, missä esimerkiksi on niitä ammuskellaan, ja sitten nimenomaan he on sitten niin kuin mukana siellä ikään kuin tekemässä sitä sotakuvausta, niin hän sitten niin kuin tällainen hyvin niin kuin konemaisesti, hyvin tehokkaasti ottaa niitä kuvia, kun sotilaita ammutaan, heitä kuolee, muuta, että tavallaan siinä niin kuin tulee niin kuin esiin se hänen niin kuin ammattitaitonsa, mutta toisaalta myöskin semmoinen tietynlainen kyynisyys, kyllä, just tämmöinen, ja toisaalta myöskin semmoinen tietynlainen niin kuin vahvuus, että tavallaan siinä tulee niin kuin esiin se, että niin kuin tätä työtä ei voisi tavallaan ikään kuin tehdäkään, jos ei ole samalla tavalla kyyninen kuin hän, ja siinä mielessä tavallaan tämä Jesse tavallaan pikkuhiljaa oppii häneltä niin kuin nimenomaan, hän on tietenkin aluksi ihan paniikissa kaikissa näissä tilanteissa ja pelkää, mutta niin kuin pikkuhiljaa, tämä on tavallaan niin kuin, itse asiassa tämän
mitä mä itse sanoisin, niin tämä on pitkälti näiden kahden naishahmon tavallaan kasvutarina. Ja ehkä niin kuin ennen kaikkea tämän nuoremman kasvutarina, mutta sitten taas tämä Dunstin hahmo, tämä vanhempi kuvajournalisti, niin hän ehkä siinä pikkuhiljaa siinä elokuvan, vaikka hän on niin kuin aluksi tosiaan, hän on se vahva hahmo, niin hän alkaa niin kuin vähän epäillä sitä jossain vaiheessa, että onko tämä sittenkään niin kuin kaiken tämän arvosta. Itse asiassa lopuksi hän alkaa jopa vähän pelkäämään, että hän alkaa niin kuin ehkä jopa niin kuin vaistota sitä, että jollakin tapaa, että nyt ehkä joku kuolee tässä. Palaan hetkiseksi siihen huoltoasemakohtaukseen, eli mikä siinä oli hienosti tehty, niin siinähän vältettiin tietyllä tavalla, siis siinä oli vähän niin kuin sellaista less is more meininkiä, että kun tämä Jessie, eli tämä nuori tyttö, astuu autosta ulos, niin katsoja, ainakin minä ajattelin tietysti, että mitä helvettiä sä teet, että pysy nyt siellä autossa, että älä nyt lähde käppäilemään minnekään, että ottakaa ne pensat ja lähtekää sieltä helvettiin. Mutta sitten kun se päättää lähteä sinne kikkailemaan, niin siinä ei ikään kuin alleviivata sitä huolta tai vähän niin kuin paniikkiakin, mikä varmaan tällä Joel-hahmolla ja sitten tällä Kirsten Dunstilla tulee. Että ne ei voi oikein ruveta niin kuin, että hei, takaisin sinne autoon, älä mennä minnekään, koska se tilanne olisi ikään kuin eskaloitunut siitä sitten muutenkin. Vaan siinä niin kuin tosiaan tämä Joel huomauttaa hyvin hienovaraisesti, että sä päätit nyt sitten oikoon jäseniä, että onko varpaat puutunut vai näin. Ja sitten lähti tämä Jessie sinne. Ja sitten kun tulee tämä tilanne, että se ikään kuin, sitä tietysti ei niinku tiedä, että mitä hän on sen hillbillyn tyypin kanssa, jolla on siis ase, niin mitä he on niinku jutelleet siellä, mutta he menee sitten näiden vankien luo siihen. Ja sitten se tilanne on niinku jotenkin sellainen, että no, siinä on niinku kidutettuja ihmisiä, ja sitten tämä Kirsten Dunst sanoi, että me seisomaan tuohon viereen, ja sitten tämä Hillbilly-tyyppi vielä kertoo, että joo, että me käytiin koulua yhdessä näiden tyyppien kanssa, jota mä tässä kidutan. Mutta sitten niinku katsoja tietysti niinku reagoi, että tee jotain, että hei, että pelasta ne ja yritä. Mutta fakta on vaan se, että ne oli aseettomia, ei siinä voi tehdä mitä sä olisit itse tehnyt niin kuin siinä tilanteessa. Ei siinä voi muuta kuin yrittää ottaa rauhallisesti, purkaa jotenkin se tilanne, että siitä pääsee pois. Ne olisi kiduttanut joka tapauksessa niitä tyyppejä siellä ja ampunut sitten vielä lisäksi nämä aseettomat Kirsten Dunstin ja Cailee Spainin hahmotkin. Eli siinä, mikä tässä elokuvassa oli mun mielestä hienoa, niin siinä ei ikään kuin aliarvioida katsojan älykkyyttä. Että tällaisilla aika hienovaraisilla keinoilla pystytään kertomaan paljon enemmän kuin nyt, no mitä nyt tyypillisissä tavallaan sota-elokuvissa on näitä kliseitä, että siinä alleviivataan sitä sodan kauheutta vaikka ampumalla siviilejä tai näyttämällä jotakin tosi graafista materiaalia siitä, että johonkin sotilaaseen osuu tai ammutaan ehkä vahingossa omia tai tällaista näin, niin tässä tällaisella less is more tekniikalla saadaan jotenkin näyttämään se sodan kauheus jopa vielä paremmin ihmisille. Kyllä, ja tuossa vielä ehkä semmoinenkin hienovarainen juttu, eli kun siinä on nimenomaan se Jessie-hahmo, joka nousee sieltä autosta, ja hänellä on varmaan niin kuin aikeena se, että hän ottaa valokuvan, että hän sanoi, että hän näki jotain, ja hän niin kuin lähtee sillä uteliaisuudella ilmeisesti ottamaan valokuvaa niistä vangeista, mutta sitten sehän, mikä siinä tapahtuu, niin hänhän niin kuin jänistää siinä, että hänhän ei uskalla tehdä mitään, hän menee panikkiin. Ja sitten se on nimenomaan sitten tämä Lee, tämä Kirsten Dunstin hahmo, joka sitten kuitenkin ottaa myöskin sen valokuvan niin kuin siinäkin karmeassa tilanteessa, ja vieläpä niin, että se tavallaan kiduttaja poseeraa siinä niiden kidutettujen kanssa, eli tavallaan hän vie loppuun sen, minkä se Jessie aloitti
nousemalla sieltä autosta. Kyllä, ja tällainen kuvaakin siitä tilanteesta, niin se voi olla, sitten kun sota on ohi ja ruvetaan katsomaan, että kuka teki ja mitä, niin se voi olla ihan arvokasta tavaraa, että ei he nyt ihan voi sanoa, että he ei tehneet mitään. Että... Kyllä. Toisaalta se tietysti on tässä sanottava, että esimerkiksi sitten just se seuraava kohtaus, missä siinähän on myöskin, tämä on mielenkiintoinen hahmo myöskin tämä Joel, tämä Wagner Mouran esittämä kirjoittava journalisti, koska hänellähän on selkeästi sellainen, että hän jollain kierrolla tavalla nauttii siitä nimenomaan siitä vaaran tilanteesta, eli siinähän kun siellä tämän kohtauksen jälkeen, kun siellä ammuskellaan jossain, niin hän niin kuin pyytää tältä Leeltä, että hei, että voidaanko me mennä sitten niin aamulla kuvaamaan jotain taistelua, mitä siellä on. Ja sitten hän sitten niin kuin menee sinne, ja siinähän on sitten tosiaan sellainen piiritystilanne, missä siellä on sitten ilmeisesti nyt luultavasti tämän presidenttiä tukevia sotilaita, jotka on piiritettynä siellä jossain rakennuksessa, ja sitten näitä hyökkäävän osapuolen sotilaita, joiden niin kuin kanssa he sitten niin kuin, on niin kuin mukana siellä niin kuin, nimenomaan näiden hyökkäävien mukana tässä pitää ehkä kuvaamassa. Tähän väliin sanoa, että tässä oli vähän outo tämä asetelma, että mä en oikein päässyt siinä elokuvassa oikein kärryillä ihan täysin, koska ilmeisesti niitä osapuolia oli niin kuin 4 siinä sodassa. Oli nämä lojaalistit, sitten oli tämä Western Forces, Florida Alliance ja New People's Army. Mutta siinä lopputaistelussa niin ilmeisesti nämä Western Forcesit hyökkäsi sitten näiden lojalistien kimppuun. Joo, näin mä ymmärsin, että siellä oli niinku muitakin niitä osapuolia, mutta nimenomaan se oli tämä Western Forces, mikä oli mun käsittääkseni niin kuin Texas ja Kalifornia, jos oikein ymmärsin. Heillä oli siis sellainen lippukin, että missä oli niin kuin muuten Amerikan lippu, mutta 2 tähteä, että he oli niin kuin liittoutunut. Ja tämä oli nimenomaan se sotajoukko, joka oli päässyt ikään kuin niskan päälle tässä sodassa ja oli piirittänyt sitten Washingtonin. Ja niitä taisteluja sitten ilmeisesti käytiin siinä niin kuin siellä itärannikolla, siellä Washingtonin ympärillä. Ja nimenomaan sitten tämä oli niin kuin yksi semmoinen taistelu niin kuin jo niin kuin kauempana sitä Washingtonia, mitä siellä sitten käytiin ja mitä he meni sitten dokumentoimaan. Ja sehän, mikä tässä oli tietysti sellainen niin kuin moraalisesti arveluttava juttu, että tosiaan nämä journalistit ja tämä Joel niin kuin etunenässä, niin hän oli niin kuin selkeästi niin kuin näiden Western Forcesin tavallaan niin kuin, ei nyt niin kuin liitossa, mutta oli tavallaan niin kuin heidän kanssa niin kuin sopinut, että he niin kuin nimenomaan heidän mukanaan dokumentoi niitä taistelutilanteita, ja he oli sitten niin kuin nimenomaan ihan niin kuin näissä piiritystilanteissa niin kuin juoksi niiden sotilaiden perässä, odotti aina, että ne sotilaat näytti, että nyt saa mennä, ja sitähän se oli niin kuin myöskin selkeästi, tätä Joelhan niin kuin selkeästi niin kuin kaveras niiden tyyppien kanssa, että sehän niin kuin heitti läppää niiden kanssa ja muuta, mä en tiedä, toki se saattoi olla sellaista, niin kuin, tiedätkö, hänen sellaista tavallaan sosiaalista niin kuin vaikuttamistaan, että hän tavallaan niin kuin kaveras niiden sotilaiden kanssa, jotta he, niin kuin ne sotilaat päästi heidät sinne niin kuin etulinjaan kuvaamaan. Mutta sittenhän siinä tapahtui tosiaan tässä kohtauksessa ja myöskin tietenkin siinä loppukohtauksessa just tavallaan sellaisia arveluttavia juttuja, että siinähän esimerkiksi niin kuin sotavankeja tapettiin ja monia muita tällaisia asioita, ja sehän oli siinä tavallaan just se kyyninen puoli, että esimerkiksi nyt hän sitten niinku kuvasi näitä, otti kuvia myöskin tästä, kun näitä sotavankeja tapettiin. Se ehkä jäi vähän sillain niin kuin nimenomaan ilmaan roikkumaan, että mitä he niin kuin oikeastaan niin kuin ajatteli siitä.
että ajatteliko he siitä, että sekin on semmoista vähän niin kuin tavallaan vääjäämätöntä, mihin he ei voi vaikuttaa ja he voi vaan ikään kuin dokumentoida sitä. Mutta sitten toisaalta siinä niin kuin rinnalla oli se, että selkeästi se, erityisesti se Joel tavallaan nautti siitä tavallaan siitä adrenaliinin tunteesta, mikä niissä tilanteissa oli. Eli siinä oli tavallaan semmoinen vähän ambivalentti fiilis. Se Joelhan oli niin kuin muuten hyvin sellainen niin kuin sympaattinen hahmo, tai semmoinen niin kuin, ikään kuin sellainen, joka nimenomaan tsemppasi sitä koko sitä porukkaa niin kuin etenemään ja antoi niin kuin tukea niille kaikille. Mutta sitten nostasin esille tämän kohtauksen, missä he, he päätyy tällaisen punaiset aurinkolasit päässä olevan tyypin ja hänen kavereittensa luokse erinäisten motkien kautta. Mutta sen kohtauksen jälkeen, eli tämä tyyppi niin kysyy, että mistä te olette, ja sitten he sanoo, että me ollaan amerikkalaisia, ja sitten hän kysyy, että minkälaisia amerikkalaisia, ja siellä on sitten tämä rekka-auton lava täynnä niitä ruumiita, ja sen kummemmin nyt käymättä läpi, miten ne siitä selviää. Joka tapauksessa tämän tilanteen jälkeen kyllä siinä näytetään, että tämä Joel ja koko muukin porukka, niin kyllähän he on aika paskana. Että se oli jopa tällaisille kokeneille sotajournalistiketuille niin jo vähän niin kuin liikaa. Kyllä selkeästi, ja sit kun siinä, kai tässä voi vähän sen verran spoilata, että siinä yksi keskeinen henkilö kuolee, ja siinä sen ehkä just se, mikä tässä tulee tavallaan esiin, miksi tämä Joel on sen jälkeen niin kuin tosi jotenkin murheellinen ja sillai järkyttynyt, niin siinä on tavallaan se fiilis, että tavallaan se ikään kuin se uhraus, mitä he on niin kuin ollut tekemässä, niin se onkin niin kuin jotenkin valumassa hiekkaan, että se on tavallaan ollut niin kuin turhaa se heidän, koska siinä on sitten tavallaan annetaan ymmärtää sen jälkeen, että he ei ehkä saakaan sitä presidentin haastattelua, koska sitten nämä Western Forces-joukot on jo niin kuin hyökkäämässä sinne Washingtoniin. Ja siinä on selkeästi sellainen yksi kohta. Se muuten täytyy vielä sanoa, että tämä kohta, missä tosiaan on nämä, miten nyt sanoisi tällaiset niin sotilaat, psykopaatit, se on sellainen kuin Jesse Plemons, joka näyttelee tätä punalasista kaveria, niin hän tekee sen kyllä hyvin niin kuin omalla hyytävällä tyylillään, että sekin oli sinänsä hyvä semmoinen, sanotaanko lyhyt rooli häneltä myöskin tässä. Joo, ja se nimenomainen kohtaus, niin mä tykkäsin myös siitä, että miten tämä Garland käyttää sellaisia elokuvan tehokeinoja, että siinähän sellainen tilanne, että siinä on tämän Joelin kaksi jotain vanhaa kaveria, jotka tulee siellä autolla perässä ja luulevat ensin, että joku seuraa heitä, mutta sitten paljastuukin, että joo, he onkin ystäviä ja sitten osa tästä heidän porukasta sitten päätyy siihen toiseen autoon ja sitten se häviääkin se auto ja he on silleen, että minne se hävisi, niin kuin, että eikö se pitäisi tulla tuossa niin kuin jo, että mitä tapahtui. Ja sitten se kohtaus, kun siellä on se ikään kuin hylätty auto, heidän kavereidansa auto, mikä äsken meni siitä ohi ja mikä tavallaan, niin kuin, että no mennään niin kuin, tavallaan vähän niin kuin peräjälkeen tässä. Sitten se auto löytyy sieltä hylättynä, ovet auki, niin siinä ei tarvitse ikään kuin näyttää mitään muuta, niin katsoja jo tajuu, että okei, nyt on niin kuin paska juttu tulossa. Että sitä ei tarvitse millään tavalla alleviivata millään asialla. Se pelkästään, että näytetään sitä autoa, missä on kaikki ovet auki ja se on hylättynä, niin se riittää. Se oli hienosti tehty ja amerikkalaisissa elokuvissa varsinkin, niin
niin no ehkä niin kuin tämä tehokeinojen käyttäminen, niin ei monesti ole ihan näin korkealla tasolla. Toinen tietysti, mikä pitää nostaa esille, niin mä tykkäsin kyllä tämän elokuvan dialogin minimalistisuudesta, että siinä ei kyllä mitään ylimääräistä niissä että se on tosi mietittyä ja kaikella on tarkoituksessa joka ikisellä sanalla, mitä siinä elokuvassa sanotaan. Sillä ei jupista turhia, eikä niin kuin, ikään kuin selitellä turhia. Ja tässä elokuvassahan ei hirveästi ole huumoria, mutta sitten taas kun sitä on, niin ne on niin kuin todella hyviä ja hauskoja ne jutut. Et mieleen tulee nyt esimerkiksi tämä kohta, kun siellä on joku hylätty talo, jossa ammuskelee joku tyyppi, ja sitten on jotain sotilaita kyttäämässä ja väijymässä heitä. Sillä on tarkka ampuja vastaan tarkka ampuja. Ja sitten he alkaa niinku kyselemään niiltä väijyssä olevilta tyypeiltä, että mitä täällä tapahtuu ja kenen puolella te ootte ja tälleen näin. Ja sitten se vaan jossain vaiheessa se sotilas niin sanoo silleen, että now I get it, you're retarded. Niin se oli vähän semmoinen niinku ylläri laini siinä leffassa, mikä ainakin itseä Kyllä, ja siinä oli myöskin, siinä oli tietyllä tapaa tuotu huumoriin sellainen sen tilanteen absurdius, koska siinähän myöskin tulee selväksi se, että ne sotilaat ei tiedä, että niin kuin minkä puolen sotilas se on se toinen tarkka ampuja siellä. Et ne vaan niin kuin selittää, ja sehän on niin kuin nimenomaan niin kuin tavallaan, se on niin kuin samalla karmivaa, mutta se on samalla niin kuin aika hauskaa. Et ne selittää vaan, että se on vaan niin kuin joku tyyppi, joka yrittää ampua meitä, ja me yritetään ampua se. Et se on niin kuin näin yksinkertaista, että tavallaan, ja siinä niin kuin tulee itse semmoinen myöskin tietynlainen niin kuin yhteiskunnallinen taso, eli tavallaan siinä niin kuin huomataan, että se sisällissota on mennyt ikään kuin siihen pisteeseen, että se on mennyt niin yksilötasolle, että tavallaan siinä niin kuin ei ole oikein niin kuin enää aikaa eikä niin kuin mahdollisuuksia enää ajatella sitä, että onko sillä toisella vastapuolella joku ideologia tai joku muu, vaan se on vaan niin konkreettista, että se on joku tyyppi, se saattaa jopa olla niin kuin omia, niin kuin sitä ei niin kuin oikeastaan tiedetä, se jätetään vähän niin kuin auki siinä. Siis joka tapauksessa yrittää ampua meitä, me yritetään ampua se. Joo, eli se on tämmöistä ihan niin kuin siissisotaa periaatteessa, että ei ole mitään tällaisia, vaikka niin kuin maailmansodassa oli rintamalinjat ja se oli silleen selkeämpää, mutta tämmöistä, niin kuin, että saatetaan väijyä ihmisiä jossain taloissa ja kukaan ei oikeastaan ole ihan varma, että onko tämä omia vai vieraita, mutta jos se nyt ampuu kohti, niin todennäköisesti se ei ainakaan omia silloin ole, mutta joo, oliko meillä vielä jotain? No ehkä tietysti varmaan olisi hyvä niin kuin, paketoida loppuun tämä sikäli, että mun mielestä se sen verran ehkä niin kuin sellaiset kuuntelijat, jotka ei ole vielä tätä leffaa nähnyt, niin tietysti ehkä voisi lopettaa kuuntelun jo tähän, mutta mun mielestä olisi ehkä hyvä vähän spoilata kuitenkin ja jutella vielä siitä loppukohtauksesta, koska lopultahan he pääsee tämän presidentin luo, ja siinähän on tosiaan tällainen aluksi on vähän niin kuin se tilanne, että he ei ehkä pääsiskään haastattelemaan sitä presidenttiä, että sinne jo joukot vyöryy, mutta sitten he kuitenkin päättää, että kyllä he lähtee niin kuin taas kerran niiden sotilaiden mukaan, ja sittenhän siinä on aika tällaisia symbolisesti vaikuttavia kohtia, että siellä niillä niin kuin Washingtonin siellä, oliko se nyt joku toi Lincolnin monumentti, jota siellä räjäytellään ja kaikkea tavallaan siellä tapahtuu niin kuin kaikkea tämmöistä. Joo, ja sitten tämä presidentin auto, The Beast, niin ajaa sieltä. Se ajaa, ja sittenhän siinä on myöskin semmoinen tavallaan kaikki niin kuin moraali on heitetty syrjään, eli siis ne hyökkäävät, ne Western Forces-joukot, niin nehän niin kuin ampuu tyyliin kaikkea, ja ne on saanut niin kuin käskyn, että niin kuin se presidentti vaan pitää ampua, ja ylipäätään niin kuin kaikki, ei ole tarkoitus ottaa vankeja kiinni, ja sitten nämä journalistit on siellä sit mukana, ja siinähän tietysti he on niin kuin
siellä on myöskin muutamia kilpailevia journalisteja ja he kaikki vaan, se ikään kuin se tilanne on mennyt siihen, että he vaan niin kuin, kaikki vaan nyt niin kuin, sotilaat jahtaa sitä presidenttiä ja sitten nämä journalistit jahtaa sitä kuvaa siitä presidentistä juuri ennen kuin se tyyliin tapetaan. Ja tämä Joel jahtaa haastattelua. Joo, ja Joel haluaa saada niin kuin viimeiset kommentit siltä presidentiltä. Vähintään se yhden sitaatin. Kyllä. Ja sehän, mikä tässä niin kuin, oli ainakin itselleni sellainen tietynlainen, koska tässähän tämä oli pohjustettu sillä, että tämä Jesse ja Lee, niin hän on nyt tavallaan tämmöinen parivaljakko, ja he on niin kuin aikaisemmin jo keskustelu esimerkiksi siitä, että Jesse on kysynyt tältä Leeltä, että jos hänet ammuttaisi, niin ottaisiko tämä Lee siitä kuvan, ja se, niin kuin sä sanoit tuossa aiemmin, että tässä niin kuin aika vähän sitä dialogia, mutta jokainen näistä dialogeista on tosi merkityksellinen, koska niissä niin kuin pedataan sitten itse asiassa näitä tulevia tapahtumia. Ja sittenhän siinä tapahtuu siinä aika sellainen niin kuin merkittävä kohtaus, nyt tulee tavallaan spoilaus, että siinä vaiheessa, kun he sitten rynnäköi niiden sotilaiden mukana sinne siellä valkoisessa talossa, niin siinä käy niin, että taas kerran tämä Jesse vähän niin kuin mokailee, eli lähtee väärää aikaa liikkeelle, ja tämä Lee huomaa sen ja tönäsee sen Jessin pois siitä niin kuin ampumalinjalta, ja sitten siinä tapahtuu se klassinen, että hän itse tulee ammutuksi. Eli hän saa niin kuin sit luoteja, ja sitten se, mitä siinä tapahtuu niin kuin, ikään kuin hidastetusti, on se, että mitä Jesse tekee. Hän makaa siinä maassa, hän ottaa kuvia siitä, kun tähän Leehin osuu. Eli hän itse asiassa just tekee sen, mitä hän kysyi aiemmin siltä, että onko valmis ottaa kuvan siitä, jos hän kuolee. Ja siinä itse asiassa tapahtuu semmoinen aika merkittävä tavallaan mun mielestä niin kuin käänne siinä elokuvassa, koska siinä nimenomaan, kun mä sanoin siinä, että on tavallaan niin kuin näiden kahden hahmon tavallaan kasvutarina, ja itse asiassa tässä Jesseistä, joka oli aluksi tavallaan niin kuin pelokas hahmo, ja hänessä on semmoista tiettystä niin kuin inhimillistä pelokkuutta, ja hän miettii, niin kuin, että mikä on oikein ja mikä on väärin, niin hän itse asiassa niin kuin tässä kohtaa viimeistään hän niin kuin turtuu täysin. Hän ottaa ne kuvat, ja sitten myöskin tämä Joel, he yhdessä he ei niin kuin edes katso sinne taakseen, kun se Lee makaa siellä kuolleena. He edelleen jahtaa sitä kuvaa siitä presidentistä, eli jatkaa niin kuin niiden sotilaiden mukana. Eli siinä on niin kuin jopa vähän niin kuin semmoinen samanlainen, kuin, mitä niin kuin sotaelokuvissa usein on, että tiedätkö, niin kuin niitä kuolleita vainajia, niitä ei jäädä niin kuin suremaan, vaan niin kuin, tavallaan, tiedätkö, niin kuin, että tuleen ei voi jäädä makaamaan, että pitää vaan tiedätkö, niin kuin jatkaa, painaa eteenpäin, niin kuin unohtaa kokonaan ne kaikki tämmöiset niin kuin inhimilliset, henkilökohtaiset fiilikset. Ja sitten taas tämä Lee, niin hän itse asiassa, hän oikeastaan tekee niin kuin päinvastoin, että hän sen sijaan, että hän jahtaisi sitä niin kuin kuvaa, joka tekisi hänestä ehkä vielä kuuluisamman, mitä hän jo on, niin hän niin kuin tavallaan tässä tekee sen niin kuin valinnan, että hän heittäytyy siihen niin kuin luotien eteen, että hän tavallaan niin kuin lopulta sitten kuitenkin niin kuin tavallaan hän ehkä niin kuin vähän irtautuu siitä jahdista. Niin ja sehän menee se Lee jossain vaiheessa siinä loppukohtauksessa, itse asiassa ennen kuin he edes on sillä valkoisen talon sisällä, mutta kuitenkin siinä loppurytäkän yhteydessä, niin hän panikoituu siinä ja ahdistuu ihan täysin ja menee niin kuin aikamoiseen shokkiin. Et siitä on tietysti varmaan monenlaisia mielipiteitä, että mitä sillä halutaan kertoa, mitä se tarkoittaa ja näin. Ehkä itse tulkitsin sen niin, että hänellä tuli jonkunlainen sellainen niin kuin
jonkunlainen sellainen, niin kuin, että tämä on liian isoa jopa minulle, että tämä on liian ahistavaa. Ja vähän niin kuin, että jokainen murtuu joskus. Mutta hänhän pääsi sitten yli siitä kyllä, että se oli väliaikainen. Kyllä joo, mä luulen, että siinä voi olla myös semmoinen tietynlainen niin kuin ikään kuin kamelin selän katkeaminen tapahtuu, että siinähän annetaan sellaisia viitteitä joskus aikaisemmin, että hänhän puhuu siinä jossain kohtaa sen Samin kanssa tavallaan siitä, että kun hän on niin kuin aiemmissa sodissa lähettänyt niitä kuvia niin kuin julkaistavaksi, niin hän on jotenkin niin kuin toivonut aina, että ne kuvat jotenkin olisi niin kuin varoitus siitä, että tätä ei niin kuin ikinä kannata niin kuin tapahtua Amerikassa. Eli hänelläkin on ollut joskus aikoinaan sellainen niin kuin tietynlainen niin kuin ideologinen usko siihen, että ikään kuin sillä kuvajournalismilla voisi jotenkin niin kuin vaikuttaa ja muuttaa maailmaa. Ja sitten musta tuntuu, että hän on niin kyynistynyt ja tavallaan hän niin kuin jotenkin voimakkaasti vaistoaa sen, että se mitä he on niin kuin tekemässä siinä sillä hetkellä, että he on niin kuin tosiaan, he ei ole niin kuin muuttamassa maailmaa, vaan he on niin kuin, vähän niin kuin verikoirat siellä vaan niin kuin sen niin sanotun niin kuin money shotin perässä. Niin hän niin kuin kokee sen jotenkin niin sillä tavalla, että hän, niin kuin, hän jollakin tapaa se niin kuin katkaisee sen, että hän ei vaan niin kuin jaksa enää. Joo, siitä koko loppuratkaisusta ja elokuvan loppupuolestahan on monenlaista kritiikkiäkin tullut, että joidenkin mielestä se menee ihan liian älyttömäksi ja jotenkin liian levoton on se lopetus verrattuna siihen alkupuoleen. Mun mielestä se oli ihan niin kuin, se oli ensinnäkin hyvin tehty näin kuvausteknisesti se loppukohtaus. Mä en tiedä, mitenkä realistista se nyt sitten on, että mä en tiedä, että onko ne kuvaajat oikeasti sodassa ihan niin lähellä niitä sotilaita silleen, niin kuin, että hän oli vähän niin kuin sotilaina itsekin siellä, että tästä nyt en tiedä, että miten realistista toi niin kuin oli. No sitten se ikään kuin se loppuratkaisu, mistä puhuit, että tämä Lee uhrautuu sitten tämän Jessien takia tai menee siihen tulilinjalle, niin se oli ehkä sitten kuitenkin vähän sellainen liian kliseinen mun mielestä, että se pikkusen, ei se nyt pilannut sitä elokuvaa, mutta se oli tietyllä tavalla vähän ehkä arvattavissa, että se ei ollut niin iso semmoinen ylläri, mitä olisi voinut olla. Mä olisin ehkä odottanut, että Garland olisi yllättänyt jotenkin vielä enemmän siinä. Mutta se yksi juttu, mikä omassa elokuvakokemusta vähän varjosti, niin just ennen sitä kohtausta, kun tämä Jesse hyppää siihen tulilinjalle, ja just ennen kuin tämä Kirsten Dunst sitten tavallaan pelastaa hänet, niin oli ihan hiljasta siellä teatterissa, ja sitten siinä mun edessä oleva tyyppi tosi niin kuin kovaa ääneen sille, että se koko sali kuuli, niin oli silleen ei jumalauta. Se jotenkin pilasi sen. Se oli hänelle yllättävää, mutta mä oon ehkä samaa mieltä tosta, että se ei ollut ehkä niin yllättävää, että tiedätkö, tässä on vähän semmoinen niin kuin sankarihahmo, joka uhrautuu lopuksi ikään kuin tämän, joka on itse tavallaan se varsinainen päähenkilö, kasvutarina niin kuin kannalta tämä Jesse, niin se on aika semmoinen peruselokuvajuttu, mutta se mikä tässä oli niin se kuva. Kuitenkin, se mikä tässä oli kuitenkin niin kuin, epätyypillistä on se tämän Jessin reaktio siihen. Eli hänhän, niin kuin tyypillinen Hollywood-leffa olisi mennyt sillä tavalla, että siinä olisi ollut semmoinen niin kuin 5 minuutin suvantokohtaus, missä tämä Jesse ja tämä Joel olisi jäänyt niin kuin suremaan sitä Leetä, olisi jäänyt sen ruumiin ympärille ja näin, mutta sehän mikä oli siinä epätyypillistä, niin he ei nimenomaan tee sitä, vaan he vaan niin kuin jatkaa eteenpäin, ja se oli itse asiassa itselle, mikä oli sellainen, niin kuin, että tämä oli itse asiassa jännä ratkaisu.
tietysti se oli loogista siinä mielessä, että tämä Kirsten Dunstin hahmohan todennäköisesti, ja olikin sellainen, että vaikka siinä elokuvassa ei muistaakseni nyt tätä niin kuin kerrottu, tai hän ei sitä sanonut, mutta se hahmo oli just sen tyyppinen, että se olisi voinut sanoa, että hei, jos minut ammutaan jonnekin, niin ei kannata jäädä niin kuin painakaa menemään tavoitteen puolesta, että kyllä mä niin kuin selviän. Että tietyllä tavalla se oli ehkä vähän semmoinen sanaton sopimus, että ja sitten varsinkin, koska sieltä nyt todennäköisesti siellä oli joku lääkintäihminen, joka oikeasti olisi sitä pystynyt niin kuin auttamaan, koska siellä oli niitä sotilaita ja paljon porukkaa muutenkin näitä Western Forcesia, niin ehkä sitten ymmärsi, että ei tässä ole mitään voitettavaa, että me jäädään tähän pitelle kädestä, vaan nyt vaan niin kuin painetaan, että kyllä se nyt joku lääkintäihminen sen hoitaa. Että se ei ollut ehkä niin tyly juttu, miltä se nyt ehkä sitten niin kuin päällisin puolin vaikutti, mutta näillä oli ehkä joku sellainen keskinäinen solidaarisuus myös, että hei, että se juttu on niin kuin tärkein. Ehkä näin. Sitähän tämä elokuva vähän niin kuin puntaroi oikeastaan koko ajan, että kuinka tärkeä se oma duuni ja siinä onnistuminen on, kuinka tärkeä on sitten niin kuin ylipäätään pysyä turvassa tai se, että sun kollegat pysyy turvassa. Nämä oli tavallaan tällaisia asioita, mitä tässä vähän niin kuin oikeastaan jatkuvasti pyöriteltiin. Kyllä. Ja siis jos he ei olisi välittänyt yhtään siis niin kuin omista kavereistaan, niin eihän he olisi siellä elokuvan niin kuin, siis siellä aiemmassa tilanteessa esimerkiksi tämä puna-aurinkolasinen tyyppi niin oli ottanut vangiksi sitä porukkaa, niin eihän he olisi yrittänyt, koska he oli aseettomia, niin eihän heillä ollut niin kuin mitään mahdollisuuksia niitä aseistettuja tyyppejä vastaan, mutta he ikään kuin meni silti sinne toiveena, että he voi neuvotella sen. Ja itse asiassa tämä Samihan sanoi, että älkää menkö sinne, että tämä homma haiskahtaa, että älkää menkö. Mutta sitten nämä Kirsten Dunst ja Wagner Moura sitten kuitenkin, että jää sinä nyt ukki vaan tähän oottelee, että kyllä me mennään. Mutta tietenkin se, että olisiko sitten tämä Jesse välttämättä tehnyt saman näille muille, että oliko siinä sitten vähän sillä, että siitä Jessestä tuli vieläkin kylmempi. No se on niin kuin mun tulkinta tästä, että tavallaan, että nimenomaan tämä oli semmoinen niin kuin tietyn tyyppinen kasvutarina sellaiseen tiettyyn kyynisyyteen, että tavallaan tästä Jessestä, joka oli aluksi tämmöinen viaton ja tosi vahvasti tunteva, niin siitä niin kuin näiden tapahtumien myötä tuli tällainen eräänlainen vähän niin kuin kyyninen kone, mitä tämä Lee oli tavallaan jo valmiiksi, ja taas tämä Lee, niin hän taas niin kuin, ehkä niin kuin jotenkin lakkas olemasta sitä, mitä hän oli niin kuin jo vuosia ollut. Jotenkin niin kuin tällaisen kuvion mä tässä jotenkin näin. Tämä on mielenkiintoinen, koska se on niin monitulkintainen, että siitä ei ole semmoista yhtä selvää ikään kuin tulkintaa otettavissa. Ja sitten kun miettii vielä, että se tilanne oli niin äärimmäinen, että siellä on niin kuin sota ja siellä mennään Valkoiseen taloon ampumaan presidenttiä, niin ei nyt moni ihminen eläessään joudu tämmöiseen tilanteeseen ja sitten voit ikinä tietää, että miten vaikka itse jotenkin niin kuin reagoisi siinä tilanteessa, niin sitten siinä on sellainenkin elementti, että ihmisistä paljastuu tuollaisessa poikkeustilanteessa yllättäviä puolia. Mutta olisiko se tässä tältä kertaa Civil War on ruodittu ja ehkäpä seuraavaksi ruoditaan tuo uusi Robert Eggersin Nosferatu, jonka on määrä ilmestyä 2024 loppuvuodesta. Ja ihmisille tietysti elokuvista kiinnostuneille tiedoksi, että toi alkuperäinen Nosferatu, muistatko milloin se on tehty, siis 1900-luvun alussa joka tapauksessa. 1922. Joo, oli se 20-luku, joo.
mykkäelokuvaa. On saatavilla ja nähtävillä ihan ilmaiseksi YouTubessa. Ja käsittääkseni ei nyt mitenkään laittomasti edes, vaan ihan niin kuin virallinen versio, niin itse en ole tätä elokuvaa nähnyt, joten pitää korjata se tilanne siihen mennessä, kunnes tämä Eckersin Nosferatu ilmestyy. Mutta katsotaan palaillaanko ennen Nosferatua vielä asiaan. Kiitoksia Lokki ja Merikotka kuittaa. Kiitos.